Pystyy siinä olemaan hetken. Joo. No sitten. Femoraalihermo. Onko tätä tehty hierarkiakoulussa? Mä olen tehnyt, mä en tiedä, jossakin koulussa mä oon. No niin, jossain koulussa on tehty. Hyvä. Eli femoraalihermohan menee sitten vastaavasti tuolla meidän alaraajan ikään kuin etupuolella, eikö vaan? Mm-hmm. Eli sitä kun lähdetään kiristämään, niin täytyy tehdä vähän eri lailla. Ja nyt mä kirjoitellut tuota. Siellähän ne on ne kolme komponenttia. Eli nilkan plantaarifleksio menisi tonne suuntaan, polven fleksio ja sitten kun vielä nappaan tuolta polven alta kiinni ja otan sinne pikkusen lonkan extensioon, niin nythän tää venyys aika kivasti. Miltä tää tuntuu vaikuttaa? Ihan pikkusen niinku tulee tonne semmonen kiristyksen tunne, mutta ei se Sinne niinku lonkan Joo, mutta ei mikään paha. Ei tuu semmoista säteilyoirettä tuonne etureiteen säären alueelle. Ei. Ja nytkin tässä, jos meillä tulisi jonkinnäköinen säteilyoire tonne, niin tuolla pään liikkeellä, kun nostasit päätä sieltä reilusti pystyyn, noin, ei vaikuta oireeseen. Jep, no. Niin periaatteessa pitäisi olla.